tervetuloa Saloon, Jani. Kiitos kaikille ja tervetuloa tänne. Olen oikein iloinen, että teitä on näin paljon tullut tänne tapaamaan minua. Mitenkäs, Jani-Petteri, noin pieni poika pääsi ihan yksin tänne Saloon tulemaan? Ihan helposti pääsi, kun säästää vähän viikkorahoja ja on siinä maltillinen, ettei tuhlaa kaikkea peleihin minkä bussien rahaa. Siksipä laitoin kaikkea rahani bussiin ja hyppäsin raastjärtissä bussiin ja horjautin tänne. Vau, rohkea poika. Kiitos. No, mitäs sun vanhemmat siitä tuumii? No, en ole vielä kertonut kertoa vanhemmilleni, sillä he ovat olleet töissä tässä pari viikkoa. En ole törmännyt heihin eikä usko, että he edes oikeastaan huomaavat ennen kuin olen taas livahtanut jo omaan huoneeseeni. Vai niin? No, mitäs sä oot nyt tykännyt tästä Salosta? Tämä on oikein mielenkiintoinen kaupunki. Ja olen tutustunut koko päivän kävellyt tuolla ympäriinsä erinäköisiä puistoja ja katuja pitkin. Ja on ollut hyvin mielenkiintoista. Erityisen kiinnostunut olen Salon arkkitehtuurista. Mihin aion kyllä perehtyä vielä myöhemmin illalla. Wow. No mitäs, sä tulit koko kansan tietouteen tällä putousohjelmalla, niin onko sun pitänyt kiirettä sen jälkeen? No, täytyy sanoa, että on kyllä ollut tosi kiire. Olen juuri ruvennut muun muassa levyttäväksi laulajaksi ja ensimmäinen lastenlevyni ilmestyi toukokuussa. Olen sitä tässä tehnyt viime viikot ja olen siitä hyvin innoissani. Se on ollut sikälikin kiva, että aikaisemmin vain istuin kotona ja vanhempani olivat töissä, mutta nyt tilanne on kääntynyt toisinpäin ja vanhempani istuvat kotona ja odottavat, että minä tuon leivän pöytään. Oikein tosi vai? No miksi ei tässä mitään rahaa saa? No, se on oikein mukavaa, että joku viittii tehdä vähän vapaaehtoistyötäkin. Sä kerroit tuossa, juteltiin, niin kerroit, että sulla ei kovin paljon kavereita. Nyt kun sä oot kiertänyt ympäri Suomea tosi paljon, niin oot sä saanut uusia kavereita? No, ihan vielä ei ole sillä tavalla tärpännyt, että kerran sanoin kyllä yhdelle kaverille moi ja se kyllä melkein vastasi, että uskon, että hetkenä minä hyvänsä saatan saada kavereita. Vau. No, sä oot nuoreksi mieheksi niin tommonen poikkeuksellisen laajasanainen, se on hyvä sanavarasto, niin sanooko sulle yhtään mitään tommonen kuin valokaista? Kyllä olen tullut tutuksi tämän valokaistan kanssa, joka on edistyksellinen tiedonsiirtoväylä. Sen avulla voi koko perheen tietoliikenteen ohjata yhtä valokuitutekniikalla rakennettua kaistaa pitkin ja sen välityksellä tieto siirtyy häiriöttömästi ja nopeasti sekä kotiin että kodista ulkopuolelle. Ja sen avulla voi samanaikaisesti sekä surfata netissä että selailla TV-kanavia, jakaa valokuvia ja sitten tehdä lempipuuhaa eli pelata verkkopelejä. Sulla on melko hyvät tiedot kyllä valokaistasta. Haittaa se? Ei se haittaa yhtään. No mitenkäs nyt, niin sä olet kuitenkin tommonen pieni poika ja tänne on tullut näin paljon ihmisiä sua katsomaan, niin jännittääkö sua yhtään? No, olisi kiva sanoa, että ei, mutta kyllä täytyy myöntää, että pikkasen tässä hermostuttaa. Olen siis vasta 6-vuotias eskarilainen, mutta aion kyllä silti tässä seistä ihan ryhtiön reippaana niin kuin kaikki muutkin. Olen oikein iloinen tästä kutsusta, että saan olla kunniaveltana täällä valoviikolla. Joo, se on tosi kiva, että sä pääsit tulemaan. Miten sä meinaat, Jani-Petteri, että jos yleisö tekisi sulta vähän kysymyksiä, niin vastaisitko sä? No, kyllä se sopii, vaikka voitte kysyä kyllä ihan mitä haluatte. Selvä juttu. Sitten vaan rohkeasti, niin tehkääs Jani-Petterille kysymyksiä. Mä voin antaa mikin tästä, niin pistäkää mikki kiertää. Moi, mä oon Aleksi. Moi, mä oon Jani-Petteri. Mä kysyin sulta, että kuka oli sun lempihahmo Putouksessa? Ei saa sanoa itseä vai? Ei. No, siinä tapauksessa vastaan Sulo Murder. Okei. Voit pistää vaikka mikkiä eteenpäin. Moi. Moi. Mikä sun sukunimi on? Olen pitänyt sukunimeäni salaisuutena tähän asti. Yleensä minua kutsutaan vaan kaikkialla Jani-Petteriksi. Ja se johtui siitä, että minulla ei oikeastaan ole sukunimeä. Haittaa se? Ei. Onko siitä muita, jotka haluaa kysyä? Pistä aika lähelle se mikki sulle. Terve. Moi. Minun nimi on Niko.
Minun nimi on Jani Pätränen. Niin. Miten iso sun valmiakka on? No, tässä se on koko komeudessaan. Se menee tällä tavalla sisään. Ja sitten kun sitä heilauttaa, niin vähän huonosti meni uudestaan. No, se aukeaa tällä tavalla. Olen säästänyt viikkorahoja ja aion nostaa siihen lähiaikoina patteronit. Siihen tulee valo. Tuleeko muita kysymyksiä sieltä? Käsitkö sä tuosta uskoeverttiluttisesta? Kyllä pidin uskoevertti Luttisesta, mutta en oikein ymmärtänyt hänen puhettaan, eikä hän ymmärtänyt minun puhettani, joka hiukan vaikeutti meidän kommunikaatiotamme. Mutta tulimme kuitenkin hyvin toimeen. Ja meistä jopa sanottiin, että olemme aika samannäköisiä, meillä on vähän samanlainen tukkamalli. Mikä on kommunikaatio? Kommunikaatio on kahden ihmisen välinen tapahtuma. Esimerkiksi keskustelu on erilaista kommunikaatiota. Okei, tuliko vielä kysymyksiä? Jaha, siellä on. Hei. Täällä. Mitä uskonnollista Luttisat kuuluu? Kuulin juuri, että kaikki muut hahmot ovat lähteneet Karjumialle ja unohtivat kertoa minulle siitä. Okei. Haitaako se? Ei. Okei, ehkä tässä välissä olisi hyvä vetäytyä tuohon vähän taka-alalle ja nyt on mahdollista ottaa Jani-Petteristä tämmöisiä kaverikuvia ja Jani-Petteri myöskin sitten antaa kortin signairauksella ja mikäs kuva siinä kortissa olikaan? Siinä on sellainen supersankarikuva, jossa itse olen pääosassa. No niin, se on tosi makea kortti. Niin tuonne taustalle, niin Jani-Petterin perässä, niin sieltä saa kortteja. Joo. Kiitos kaikille kovasti kun tulitte tänne ja oikein hyvää viikonloppua. Annetaan aplodit vielä Jani-Petterille.